Lehtinen on solidaarinen, äärettömän hieno ihminen. Lasse Lehtinen on hyvän näköinen. Toiseksi jää Anna-Kaisa Hermonen, sillä Lasse Lehtinen on Lasse Lehtinen. Kaikki tuntee Lasse Lehtisen. Aurinko armas kuivassa tehen, anteeksi kuinka Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen on 50-vuotias, savolainen, mutta silti ihminen. Lasse Lehtinen on mies julkinen, mutta saunassa vaan pelkkä Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen on Lasse Lehtinen, kaikki tuntee Lasse Lehtisen. Aurinko armas kuivassa tehen, anteeksi kuinka Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen on 100-kilonen, siitä huolimatta aina iloinen. Lasse Lehtinen on kautta aikojen ollut nimeltään Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen on Lasse Lehtinen, kaikki tuntee Lasse Lehtisen. Aurinko armas kuivassa tehen, anteeksi kuinka Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen on Lasse Lehtinen, kaikki tuntee Lasse Lehtisen. Aurinko armas kuivassa tehen, anteeksi kuinka Lasse Lehtinen. Lasse Lehtinen.